tehdään herkullisia ja kuohkeita banaanilettuja. Lettujen tekoon tarvitset pari banaania, 2 desilitraa vehnäjauhoja, 2 desiä maitoa, pari kananmunaa sekä leivinjauhe antaa ihanaa kuohkeutta näihin. Sitä voit lisätä 1-2 teelusikallista. Mausteeksi laitetaan vaniljasokeria, kardemummaa tai kanelia sekä pieni ripaus suolaa. Banaani kannattaa muusta oikein kunnolla. Kun banaanit ovat tällaista pyrmäistä koostumusta, niin sekaan rikotaan 2 kananmunaa ja ne myös sekoitetaan kunnolla tänne banaanien joukkoon. Apuna onkin hyvä käyttää vispilää. Jauhojen sekaan laitetaan leivinjauhe, vaniljasokeri, suola ja kardemumma tai kaneli. Sekoita kuivat aineet tänne banaanikananmunamössön sekaan ja sitten lisäät myöskin maidon ja sekoita vispilällä tämä taikina tasaiseksi. Paistinpannulle ei tarvitse laittaa kovinkaan paljon rasvaa. Tällainen spray-öljy on aika kätevä. Ja joka välissä ei muuten edes tarvitse lisätä sitten voita tai öljyä, kun paistat näitä lettuja. Käännä nämä letut, kun ne alkaa tolleen kuplimaan hieman tuosta pinnalta ja ovat saaneet väriä alapuolelle. Tästä määrästä taikinaa tulee noin 20 pientä banaanipannaria. Pinnalle sopii esimerkiksi viipaloitu banaani ja vaahterasiirappi sekä rouhitut pähkinät. Oikein ruokaisan aamupalan saat, jos lisäät vaikka vaniljarahkaa tai jogurttia vielä näiden pannareiden päälle.